Kun läksimme Namikassa tekemään tätä lentopallotyötä oikein todenteolla, selvitimme alussa muutamia asioita, kuten sellaiset, että millä tavalla Suomessa joukkueet harjoittelee, millä tavalla muut joukkueet huippulentopallomaissa harjoittelevat. Ja siinä vaiheessa totesimme, että Suomessa ei harjoitella lentopalloa oikeastaan ollenkaan. Siinä vaiheessa lisäsimme hyvin voimakkaasti harjoitusta, pyrimme matkimaan ulkolaista harjoitusta ja nämä pojat, jotka tässä joukkueessa ovat pelanneet nyt menestyksen aikana, niin nämä pitävät kovasta harjoittelusta ja tässä on ehkä tärkein asia, mikä meidän menestyksen takana on. Pieksämäen Namika on nostanut lentopalloilun maassamme kansainväliselle tasolle. Tässä Pieksämäen Namika pelaa Ruotsin mestarijoukkuetta SK Lidingöä vastaan Pieksämäen urheilutalolla. Reino Kosonen, tuttava piirissä Renne, toimii Pieksämäen Namikan valmentajana. Kosonen on ammatiltaan metsäteknikko. Hän toimii opettajana Nikkarilan metsäopistossa Pieksämäellä. Ensimmäisenä suomalaisjoukkueena Pieksämäen Namika on päässyt osallistumaan myös lentopalloilun Euroopan kupin loppuotteluun. Kosonen on syntynyt Säämingissä vuonna 1941. Nuoruusvuosinaan Kosonen ansioitui hiihtäjänä. Hän toimi myös hiihdossa valmentajan tehtävissä. Menestyksensä niin hiihdossa kuin lentopalloilussakin Kosonen tiivistää sanoihin: harjoitus tekee mestarin. Me harjoitellaan ensinnäkin ympärivuotisesti ja pyrimme siihen, että pelaaja harjoittelee 10–14 kertaa viikossa. Tämä ei tietenkään aina onnistu, koska teemme normaalia työtä, käymme koulua, opiskelemme, mutta eräiden järjestelyjen ansiosta olemme päässeet tähän melko lähelle. Jos ajatellaan, mitä harjoitus käsittää, tietysti siinä tulee yhteisharjoituksia, joita meillä on 5–8 kertaa viikossa riippuen hiukan ajankohdasta, vuoden ajankohdasta ja niin edelleen. Ja missä vaiheessa sarjaa olemme, miten olemme menestyneet ja niin edelleen. Loppuajasta pelaajat joutuvat harjoittelemaan yksikseen ja heillä on silloin semmoinen tietty ohjelma, jonka olen laatinut ja tämän ohjelman mukaan vedetään sitten harjoituksia. Siinä vaiheessa, kun me läksimme joukkueelle tekemään tavoitetta, niin meidän tavoitteena oli pärjätä myöskin kansainvälisesti. Ja kun me pelaamme näitä kansainvälisiä kovia otteluita, niin me huomaamme, että sekä pelaajilla jokaisella ja myös koko joukkueella on varaa kehittyä paljon. Tämä antaa lisää motiivia meille, me voimme harjoitella yhä enemmän ja enemmän ja samalla myöskin kehittyä. Nämä hiihtoladut sijaitsevat Kososen kodin ja työpaikan välittömässä läheisyydessä Nikkarilassa. Vuonna 1957 hän sai kultaa Suomen mestaruuskisoissa alle 16-vuotiaiden sarjassa 10 kilometrillä. 70-luku toi taitekohdan Kososen harrastuksiin. Hän jätti hiihtämisen ja antautui kokonaan lentopalloilulle. Jos tarkastellaan lentopalloa tänä päivänä harrastelijamäärän suhteen ja myöskin lajin kehittymismahdollisuuksien suhteen, niin voidaan todeta, että meillä on lajin harrastelijamäärä erittäin suuri. Tarkoitan tällä lähinnä kaikkia sarjapelaajia. Jos otetaan esimerkkinä kansainvälisen olympiakomitean tutkimuksen mukaan, niin lentopallo on suosituin laji tällä hetkellä maailmassa. Ja sama tilanne on meillä myöskin täällä Suomessa. Ja näyttää myöskin siltä, että tämä voimakas kehittyminen, mikä viime vuosien aikana on tapahtunut, tämä näyttää edelleenkin jatkuvan. Tuntuu monta kertaa siltä, että meillä Suomessa ei ymmärretä lentopallon merkitystä riittävän hyvin. Muun muassa yhteiskunta ei tajua, mikä merkitys lentopallolla on tänä päivänä. Ja tämä on erittäin suuri jarru, kun ajattelee lajin kehittymistä eteenpäin. Jos ajatellaan esimerkiksi täällä Pieksämäellä, niin meillä kaupunki vuosittain
antaa avustusta 2500 markkaa Pieksämäen Namikalle. Ja kun me taas samana ajanjaksona maksamme kaupungille salivuokria noin 10 000 markkaa, niin minusta tämä on täysin väärin. Sama tilanne on monta kertaa myöskin työnantajan puolella. Kun ottaa huomioon sen, että hyvät kansainväliset joukkueet, hyvät kansainväliset maat, esimerkiksi Kuuba, siellä harjoitellaan lentopalloa viikossa ehkä noin 40-50 tuntia. Ja kun meillä on tämä laji vielä tässä vaiheessa, eli me ollaan amatööriurheilun puolella, niin me ei päästä läheskään siihen samaan, jos meillä on tehtävä jatkuvasti ja täysipainoista työtä koko päivät ja sen lisäksi vielä harjoiteltava voimakkaasti. On ymmärrettävää, että me ei voida tällä systeemillä päästä niin pitkälle, kun meillä olisi mahdollisuuksia Suomessa. Esimerkiksi meillä Pieksämäellä ei olisi mitään mahdollisuutta jatkaa lentopalloa tällä hetkellä, ellei meillä olisi erittäin voimakasta talkoohenkeä lähinnä järjestysmiesten ynnä muiden näiden toimihenkilöiden puolesta, jotka ovat tässä seuran toiminnassa mukana. Lentopallovalmennus koostuu monista eri osa-alueista. Siihen kuuluu läheisesti muun muassa sellaisia kuin hyppyharjoittelu, voimanhankinta ja tietysti kaikista tärkein, koska kysymyksessä on taitolaji, näiden erilaisten taitojen ja näiden osien harjoittelu ja opettelu. Kun sitten pelaajalla on tietty määrä tai riittävästi näitä ominaisuuksia, hän on sen jälkeen jonkinlainen lentopalloilija yksilö. Ja kun joukkueessa on näitä yksilöitä, tällä päästään tiettyyn rajan saakka, mutta ei kuitenkaan huipulle. Valmentajan vaikeudet vasta alkavatkin tästä eteenpäin. Mentäessä huipulle valmentajan on tunnettava tarkasti jokainen pelaaja, tiedettävä millä tavalla tämä käyttäytyy missäkin tilanteessa, ottelussa ja niin edelleen. Ja tämän tiedon hankkimiseen valmentaja joutuu uhraamaan valtavasti aikaa. Ennen kuin tämmöinen voimakas henkinen lataus ja fyysinen kunto pelaajalle hankitaan, siihen joudutaan tekemään työtä yhdessä kovasti. Lentopallohan on laji, jossa ottelun aikana ei kovin voimakkaasti ja kovin paljon voida vaikuttaa. Tiedetään, että meillä on erää kohti käytettävässä vain 2 aikalisää, joiden pituus on 30 sekuntia, niin voidaan hyvin ajatella, että koko tämmöinen henkinen lataus, joka kestää pelaajalla koko ottelun, se on muodostettava ennen tätä ottelua. Muussa tapauksessa muuten tässä ei ole mitään mahdollisuuksia. Toisaalta jos ajatellaan myöskin lentopalloa siinä mielessä, että vertaillaan sitä johonkin yksilölajiin. Jonkun yksilölajin harrastaja, urheilija tarvitsee huippukunnon vain ehkä 4-5 kertaa vuodessa, mutta sitä vastoin lentopallojoukkueen, esimerkiksi Pieksämäki pelaa vuosittain noin 60-70 ottelua, ja näissä kaikissa otteluissa meidän pitäisi menestyä. Jos esimerkiksi valmentaja on onnistunut luotsaamaan joukkueen sillä tavalla, että se menestyy 20 ottelussa peräkkäin ja on voittanut ne, niin motiivin löytäminen esimerkiksi siihen seuraavaan otteluun saattaa monta kertaa tuottaa vaikeuksia. Siitä huolimatta, jos siinä ottelussa hävitään, niin sillä on suuri merkitys ajatellen sarjaa tai ajatellen jotakin turnausta. Ja nämä on niitä kaikista tärkeimpiä asioita, joihin valmentaja joutuu paneutumaan, kun hän tätä lajia valmentaa ja kun hän tässä lajissa kehittää pelaajia. Jos vielä ajattelee sitä, että monet joukkueet käyttävät ulkopuolisia asiantuntijoita, minä olen sitä mieltä, että ennen kuin ulkopuolisia asiantuntijoita voidaan käyttää hyväksi riittävän tehokkaasti, hänen täytyy tuntea joukkue erittäin hyvin ja myöskin tuntea tämä laji ja tämä lajin ominaisuudet. Luulisin, että sitten vasta päästäisiin tässä asiassa eteenpäin.
Yhteishenki koostuu hyvin monesta eri osatekijöistä. Siihen kuuluu paljon pitkiä pelimatkoja, yhteisiä saunailtoja, palavereita ja yleensäkin hyvin paljon yhdessäoloa. Ja tätä kautta tämä yhteishenki muodostuu. Katsoisin kuitenkin, että kaikista tärkein asia yhteishengen saamisessa joukkueella on se, että täytyy harjoitella kovasti, olla mukana kannustamassa harjoituksessa toinen toistaan ja sitä tietä muodostuu yhteishenki, joka sitten pitää tuolla otteluissa ja tiukoissa paikoissa. Henkilökohtaisesti lentopallo on vienyt minulta kaiken vapaa-ajan ja voi sanoa, että jopa kaiken rahankin. Mutta vastapainoksi siihen on tullut tietysti jotakin. Ensinnäkin voisi sanoa, että on avartanut valtavasti näkemyksiä eri suuntiin liikkuessa ja pelaamalla tuolla eri puolilla maailmaa. Mutta ehkä kuitenkin kaikista tärkeintä on se, että lentopallo tänä päivänä on pakko hyväksyä siinä, missä mikin urheilulajien joukkoon. Sen verran kovaa tämä harjoitus on ollut ja toisaalta myöskin kaikki joukkueet ehkä ovat ryhtyneet harjoittelemaan tosissaan lentopalloa. Kaikista tärkeimpänä kuitenkin minä pidän, koska mä olen sen verran urheiluhullu, että minusta on hieno touhuta urheilijoiden parissa, lentopalloilijoiden parissa, kun näkee joka tilanteessa, että he ovat tosissaan mukana.